lumikengän jälkiä. Hyväpä on täällä kävellä, kun on näin hyvä hankia. Elikkä helpompi kävellä nyt kuin kesällä ohkujemmin. Aapeilla vähän viileä, mutta tuota kävellään, jos sitä pystyy. Hei, suli vei. Huuhkajan kierroksella ollaan. Kolmas kerta täällä. Jee. Yeah. Onpa hyvä, kun ei tuule täällä yhtään. Aurinkokin lämmittää. Lähtee tänne. Eikä mä saan jäädä kotiin. Hyvä, että on kävellä. Täällä vaan tuulee täällä harjun päällä. Ja on kylmä tuuli. Onneksi on lämmintä. Lämpimiä vaatteita mukana sitten tuolla taukopaikalla, missä makkarat syy. Vihdoinkin barilla. Ihan hyvä oli kävellä, mutta se on vähän erilaista tuolla hangin päällä. Vaikka se ei upotakaan kuin polulla. Pikkusen se leikkää otti. Nyt ruvetaan eväitä syönti. Onneksi oli joku tehnyt syttypuut, niin minä tekasin seuraavalle tuonne syttypuut. Ja Aapo kantaa sieltä syttyjälissä, onpa hyvä. Aapo paleilti, niin minä annoin isken karvahatun pipoon päälle. Korvatiet? Niin. Siis on nyt hymy herkässä, kun päästiin laavulle lämpimään, mutta kun lähettiin, niin kyllä ei oikein maittanut. Tämähän se on monasti, yleensä lähtö on vaikea, mutta kyllä se siitä. No niin, Tilkan johto käy vaan hakemassa vettä, että saadaan noudeleita. Pystyi kahvimaita unohtunut, jos kahvittitte. Ai ai ai, kuule mitenpä hyvä. Pitäisköhän mato-ongelle tulla tänne. Täältä on sulanut jo lumeet. Niin, no sepä on nyt sitten toinen juttu, että miten minä sen veen saan tuolta. Tuolla on piässö. Apuun vaan. Tämäpä se oli haasteellinen. Joo, tuosta Tilkkajoelta haettiin vettä, kun tarvitaan tähän. Ja tuota, jännä juttu, että tuossa on otettiin vettä ja vähäksi aikaa jäi tuohon paikalle, niin heti jääty. Eli tuo jokivesi niin on selkeästi alle 0 asteen. Mutta kun se joessa on liikkuvaa, niin se ei jäädy, mutta heti kun se tuli tänne paikalle, niin tässä on tämmönen pieni kerros jäätä, niin kuin näkyy. Että tämmöttiin. Nyt on lämmintä mehua. Ai, just sopii vaan. Hyvä. Nyt on lämmintä mehua. No niin, tässä on sun leuhu.
se on kuksa nimeltä. Mikä? Tämä on kuksa. Retkimuki. Siinä on tuota lattuskuki. Ei se ole kuumaa, se on lämmintä vaan. Ihan normaalisti potkuttaa. Retkimuki. Kohta on uudelitti valaaminen. Maistetaanpas kananukettia. Oi, on minun. Vielä kielen mennessä. On mitään niin jyrkkä rinne, että tos tosiaan lähtis liukumaan, niin ei pystyis puihin korkeintaan kiinni. Muuten lentää. Nyt lähtee vaan puihin. Joo. No niin, se on 6 kilometriä takana. Se jännä, että se hangella on paljon mukavampi. Helpompi kävellä kuin tuossa Uraalla. Lumikengillä mä. Sielläkin on näköjään käyty.